tervetuloa meikäläisen ensimmäiseen YouTube-videoon. Tänään on jotakin siistiä. Elikkä Mersun laittua, parhaan Mersun laittua ikinä. Elikkä lasit tummaksi. Jos tuo alaku oli joku Rapgod-tyyppinen, eli mä puhuin luija, niin mua ahistaa aivan suunnattoman paljon. Niin kuin varmaan näkyy, kun kamerakin tärisee aivan hirviä, kun nyt jännittää. Mutta nyt ruvetaan tekemään hommia aseohimolla. Eli mitä tarvit tähän? Niin ainakin mitä itse otin, niin Fire-vettä perinteiseen tyyliin, mikrokuituliina ja sitten Spongebob. Eli tämmöisillä ainakin itse on pärjännyt aina. Aloitetaan vaikka sillä, että tuttuun tapaa ikkunat alas. Itse asiassa ei vielä, koska tuossa on tosiaan nuo vanhat kalavat, jotka on aivan paskat ja halennut. Sen takia itse asiassa mä teen tämän koko jutun. Kun kahtoin Rebelversin video, niin se oli semmoista sekoilua, että me tehdään paremmin. Revitänpä vanhaa yli. Joo, nyt piti ottaa kameraman, kun ei tästä tullut mitään. Miten nää otetaan pois? Nää lähtee itsestään, mutta sitten kun näiden pitäisi lähteä, nää ei lähde sitten millään. Plug and play hommi. Ja vielä toiselta puolelta. Paskasta kiinni. Tää on tipahtanut tien varten monesti. Joo. Älähän huoli, vai miten se? En näe tarvitse muuta kuin M+, niin sitten alkaa hommat rohkaamaan niin sanotusti. Joo, eli kävi hakkee Motonetista muistaakseni 3.5 M+. Ja etulasit laitetaan 3.5, takaliset on 5-rossasella. Mutta jännittää, niin kytät, niin nää vaan käytetään. Eli näin jää, jos konstaapeli Daniel kahto, niin en aio jättää noita. Hyvin pesty on jo puoliksi valmis, eli otetaan Firea heti ihan roppakauhalla. Seokset on omaa valintaa, sit mitä enemmän sen liukkaampi ja sen ärsyttävämpi kuivata, ainakin omasta mielestä. Mutta ja äläkää sitten ottako mallia, mä en oo ammattilainen ja mä en tiedä mitä mä teen, mutta mä teen silti. Että niin on mukavaa tehdä silti vaikka jos. Spongebob tippu. Joo, ja sitten ei muuta kuin ruvetaan minttaamaan. Kyllä tuli hyvää tosta, ainakin omasta mielestä, mutta nyt mä vielä tuon sisäpuolella vielä hyväksi. Ei jos kuvata sitä, kun se on tätä tai ketään kiinnosta se, niin joo, mä vielä putsaan tuon ja sitten ruvetaan leikkaan kalavaa. Joo, nytpä se olisi pesty ja sitten ei muuta kuin otetaan M+ katolta ja ruvetaan tekemään priimaa, koska mitään muuta me ei osata tehdä. Ja ei muuta kuin paketti auki. Ja täältä tulee priimalasta. Mitään muuta sä et oikeastaan tarvitse kuin tämä. Tälläkin saa hyvää ja mä todistan sen teille. Mutta joo. Hei, what? Joo, sitten ruvetaan tolskaamaan. Eli pro tip kaikille sitten, niin tuohon ilmaan vähän, ettei tuu kato pölyjä sitten, niin nyt on konaa lähteä tuohon. Ja löträtään sitä heti avaa huolella, että se varmasti sitten tulee hyvä. Sitten ei muuta kuin paskimpaa osuuteen. Elikkä tummennuksen laittoja tää yleensä kusee. Eli kannattaa pitää hyvät hermot tai tuon mulle autotummennuksen. Eikä tää onnistu. En tiedä miksi tein nyt. Joo, nyt tässä on tää paskateippi. Niin tämän kun saa tästä auki, niin sitten tätä ei välttämättä saa auki. Mutta sitten kun tän saa auki, niin sitten tää menee paskaksi, että ette voi hyödyntää tätä mitenkään. Tää menee nyt ihan perseelle. Niin, eli sitten kun te paskatte sen toisen pää ja se menee huonoksi, niin ottakaa toisesta päästä kiinni. Joo, nyt tää lähtee nätisti täältä. Niin tätä kannattaa sitten, ei niinkö kannata käyttää tätä ikinä. Tää nyt voi... No nyt on kona, tämmönen teipinpala. Niin voitte heittää tämänkin roskiin, mutta mä en säästän, koska tuota voi käyttää yhdessä hyvässä jutussa. Sano vaan mitä pitää tehdä, niin Bikemin hoitaa. Nyt kun teillä on tässä tää kalava, niin mitä pitää tehdä? Ottakaa reilusti, koska reilulla aina riittää. Ja suikutetaan vielä vähän tuonnekin. Ei muuta kuin tuohon. Otetaan reippaasti tosta noin. Riittääkö 2 lasiin? Ja liian kasa pärjää, eli tuosta poikki. Alkaa onnistua. Tuosta lähtee.
suoralla kädellä. Sitten ei muuta kuin ruvetaan mallailemaan. Otetaan semmonen, ainakin tässä autossa on persestä tummentaa, kun nämä peilit on tässä eessä vähän. Mutta tuosta otetaan, laitetaan priimasti. Nyt katsellaan tää tuossa priimasti, niin sitten muuta otetaan tästä ja kattopukka, mikä tulee tuossa mukana. Ruvetaan leikkaan kierroon. Todennäköisesti päästään puoleen väliin ja sitten rytätään kalava ja otetaan uudestaan. Mutta joo, sieltä lähtee. Pikkumokaa tuli täällä. Mutta amiksia tuo ei haittaa. Amiksia ei kiinnosta. Amikset on vaan tälleen ja homma jatkuu. Joo, älähän huoli. Niin seuraavaksi mitä pitäisi tehdä, niin saattaa jotenkin täältä. Pitkän tappelun jälkeen tää kalavo suoja tästä pois. Pikkuhiljaa. Jos ei sormet riitä, niin tässä on yksi hyvä taktiikka. Eli tuohon teippi. Tää voi joskus lähteä hyvin, mutta joskus ei. Kuten varmaan tällä kertaa käy niin, että tää ei ole lähdössä tästä mihinkään. Sitten kun teippipatentti toimii, niin sitten ei muistetaan läträtä. Elikkä siis muistetaan, ei, eli muistetaan läträtä. Miten voit ottaa 3 kertaa päivässä 2? Miten sä voit ottaa 3 kertaa päivässä 2 tablettia? Miten sä pystyt ottamaan 3 tablettia? Tätä ei voi ikinä olla liikaa, muistakaa se. Pitäkää mielessä. Kuuma ilmapuhalli olisi kans tähän hyvä, mutta en mä sitä tarvitse, koska amikset ei käytä sitä. Sitten laitetaan nurjalle puolelle, eli tälle puolelle mihin kalava tulee, niin tuodaan ainetta reippailla kädellä. No joo, nyt meni äsken ihan sekoiluksi, mutta nytpä se olisi tuohon aseteltu. Ja sitten ei muuta kuin ruveta lastaamaan, niin kuin viimeistä päivää. Eli lastausvaihehan toimii näin, eli kun kalava on tuossa, niin tuohon laitetaan, että se ei mene ryttyy kautta kurstuu. Niin ainetta. Ja sitten ruvetaan lastailemaan. Eli sitten kun on aseteltu hyvin tuohon. Tuossa se vielä liukuu ennen kuin ruvetaan lastaamaan, niin laitetaan se siihen kohdalle mihin halutaan ikinä. Joo, mä en nyt ole ihan varma itekään mitä mä teen. Jotenkin alkoi ahdistaa, että tekisi mieli katsoa tutorialia, mutta mä opettelen mihin. Ei muuta kuin ruvetaan työstämään. Tuohon tee väärinpäin ja sitten siitä lähtee. Mä nyt lastailen tässä ainakin on vartin, niin katsotaan sitten tilanne, että miltä näyttää. Nyt mä lastasin tän ja ei paljon ilmakuplia näy, mutta there is a little bit of problem. Elikkä alarajasta jää pikku siivu tuosta. Mutta mitä amikset tekee tässä tilanteessa? Amikset tekee niin, että amistelee ja jättää tuon tuollaiseksi toiselle puolelle. Joo, nyt pitää toiselle puolelle tehdä tismalleen sama operation. Elikkä pikku putsaus ja sitten laitetaan kalavo ja sitten tämän päivän peikkarit on ohi. Nyt olisi kalavo mallailtu tuohon ja sehän menee tietenkin sormia napauttamalla leikatuksi. Elikkä noin vaan leikattu. Ja nyt tuli parempi kuin toiselle puolelle. Ja totta kai tuli parempi kuin toiselle puolelle, koska nyt niin on jo pikku treeni tossa alla. Mutta joo, pitäisikö se liimata vaikka tänne sitten vasiten? Elikkä liimausoperaatio. No nyt on konaa. Noin vaan. Ja sitten tuttuun tapaan otetaan lasta ja muuta kuin ruvetaan lastaamaan. Luulitte joo. Nyt kun on nesteet tuossa, niin sitten ruvetaan. Ja tulee priimaa jälkeen. Ei pysy pystysäkään, kun tulee niin hyvä. Joo, mä pelastailen ton loppuun. No joo, nytpä ne ois tummennetun molemmat puolet. Tuo meni nyt vähän miten se meni, niin kuin näkyy. Vähän se raottaa tuolta, mutta eipä se mitään maha. Mutta joo, nyt mulla olisi lasit tummennettuna. En näitä edes laittaa kuin röökimuovit alle ja lähteä ottaa vähän klippiä, miltä tää näyttää. Nyt ne kuuluisat röökimuovit on asennettu. Ja oli aivan perseestä. Mutta joo. Mitä sitä sitten tekisi, niin
Vois ottaa nyt tästä pikku montakin tuolla ulkona. Nyt kun on talli siivottu ja on luvat lähteä pois, niin ei muuta kuin Sesam öppnas. Ja luukku kiinni, koska omaista on nähnyt. What the sigma? Ei muuta kuin valot kiinni ja nyt kun vaan Mersusta klippiä. Mä likeellä, että ei jäteessäkin jäänyt tänne. Kyllä sitä osaa olla hajamielinen ja typeillä välillä, kun unohtuu kaikki tavarat sinne, mutta nyt lähdetään vihdosta viimein. Tehosvalo palaa tuolla, mutta siitä kun ei tarvitse ikinä huolehtia. Mutta joo, tämmönen oli mun eka video. Todella ahistava ja vieläkään saa kunnolla happea, kun on piettänyt hengitystä. Ellelle terkkuja ja tämmöstä, niin joo, tämmöset näistä tuli. Ei nyt oikeastaan erota tässä, mutta yllättävänkin paskat. Niin kuin ajattelinkin, joten älä ota ikinä mallia mun hommista. Mutta kiitos kun katsoit videon. Mä todennäköisesti poistin tämän, koska mä jotakin, tai että niinku huomenna mä en nuku, tai että heippa!